Moi, mä oon Lotta ja mä oon seikkailija. Yksi ihana asia meillä täällä Suomessa on se, että melkein missä tahansa oot, niin luonto on lähellä. Sä pääset metsän keskelle Helsingin keskustasta 40 minuutissa. Pääset pienille seikkailuille oikeastaan mistä vaan. Suomalaiset kansallispuistot on ihan mielettömän ihania kohteita, ihan tasosta ja kokemuksesta riippumatta. Niistä löytyy tosi hyviä merkattuja reittejä, löytyy eri mittaisia, eri tasoisia. Ja niistä löytyy tosi hyvin informaatiota netistä. Ensikertalaisen kannattaa varmaan ihan vaan hakeutua päiväretkille. Eli se kuitenkin lisää aina semmoista pientä, ainakin stressiä, jos ei mitään muuta, niin siihen valmistautumiseen, että jos aikoo yöpyä. Yöpymismahdollisuuksiahan on kansallispuistoissa esimerkiksi useampia. Sä voit mennä teltalla tai sitten yöpyä kodassa tai autiotuvassa. Löytyy esimerkiksi ihan tämmöisiä niin kuin huollettujakin autiotupia tai tällaisia, niin kuin mistä löytyy palveluja. Tärkein varuste seikkailijalle on varmastikin oikeat kengät. Et ne kengät on siihen maastoon sopivat, siihen tarkoitukseen sopivat, mitä itse on menossa tekee, että meetkö polkujuokseen vai meetkö vaeltaa tosi pitkää matkaa vai lyhyempää, minkälaiset sääolosuhteet on tulossa. Ja tietenkin sitten ajaa niitä sisään ennen kuin lähtee pidemmälle reissulle. Aina kun lähtee seikkailulle, niin kannattaa myös muistaa se, että sieltä pitää löytää takas. Tai vähintään, että jonkun pitää löytää sinut. Kartta on hyvä olla mukana, mieluiten minigrippussissa tai vedenpitävänä. Ja sen lisäksi itse ainakin kannan aina GPS-paikanninta. Sellainen, jolla mä pystyn hälyttämään apua tarvittaessa. Sen lisäksi kannattaa aina ottaa huomioon se, että repussa on sitten päiväreppu tai oot useamman yön, niin on ainakin yksi vedenpitävä kerros ja sitten yksi lämpökerros. Voi olla kevyt toppatakki tai fleece-takki tai joku vastaava, mutta semmoiset, mitä sä voit heittää päälle tarvittaessa niin, että joka tapauksessa pysyt lämpimänä ja kuivana. Sä voit koko ajan haastaa ittees enemmän ja enemmän. Sä voit tehdä pidempiä matkoja, valita haastavampia maastoja. Sä voit olla yötä erilaisilla systeemeillä. Ne on tosi voimaannuttaviakin hetkiä, kun sä jatkat vaikka väsyttäis jotain, tekis pahaa. Ja sitä voimaa saa sieltä luonnosta itsestään tosi paljon.